Ei, mä nyt koitan asentaa tota. Ai niin, se pitää perkele ensin lukita. Parempi olla vakuutti. Hyvä varkausvakuutus, niin haittaa sen vähän varkaita. No on silti hyvä vakuutus kuitenkin, että ei sen silleen tietysti mitään haittaa. Ja maknan avaimet saadaan. Ei tee kaikista taskuista jotain ihmeellistä tavaraa. Rattilukko pääsee noin. Sitten tämä tullut MX-moton peitti. Ei vittu, miten tää tulee? Tässä on tosi... Tässä on niinku tää... Tää! Tukkohan toi eteen vai taas? Joku ei tiedä. Ei tiedä. Ei se ehkä näin tuu. Voi se tuu. Saadaan se vaan olla ihan autossa. Ei se ole varaa, ettei hetki mene. Tässä tää sitten kello etupäättä. Korkeammat painot peilille. Se varmaan kuuluu perkeleen toisinpäin. Eikä. Tai sitten ehkä ei. Tämähän on vittumaista. Se on tuo... Meni peili jostain satana. Jostain punaisesta reihistä sisään. Voi vittu. Miksi on tollanen? Se on muuten varmaan... Hätätätä. Tähän tää nyt harjoittelua. Ei se saatana näin. Se tulee perille, pakko tulla. Nää mennään ketjulukona. Joo, kyllä se näin tulee. Täällä on hyvä resovi alareunassa ja... Mä menen eläni alas asti. Toi, se on varmaan noin keskellä. Harjoittelu hommiksi on tää meni. Mutta siinähän se on helvetin hyvä olla. Kyllä se on niin, koska tää on ketjulukun paikka. Tai siis levyjarrun lukon saa tästä. Näin se on. Kyllä se näin tulee. Ja
Joo, kun en mä sit tonne pajamajahan saa, satana. Toi on tos kohtaa ja toi on tos kohtaa. Hienoja tarroja sain ja että noin kaksi karamellia ja MX24 moton tarra-arkin. Tää tuli Ruotsissa asti. Tää oli tarjo, hyvästä tarjouksesta, on sataset peite vai vähän ylikin, niin 19,99 eikä toimituskuluja. Eli 19,99 mä tästä maksoin, kun se tuli tuohon Sivaa. Se on nyt siinä suojassa. Se ottaa huomista päivää. Jos ei vettä saada, niin ei muuta kuin on the road. Siitä. Se on vitun hyvä. Ei muuta kuin morjens.